Morjenso, Onni Haavisto täällä Pankkari uimarannalla. Päätin kuvailla vähän menoja täällä ja kuvailla, että minkälaista täällä on. Lähetään tänne ulkohuussille päin. Ja tää on nyt uudistettu vähän viime kerrasta, kun kävin täällä. Ja tänne on tullut vähän uudenlaisemmat pukuhuoneet ja kuntosali. Tän ulkoilukuntosali ja tietenkin tuossa lähellä on tuo pankkari, niin sielläkin on sisäinen kuntosali ja voi käydä keilaamassa ja tämmönen hieno huusholli täällä on. Käydäs vilkaisemassa sisällä. Tämähän on ihan hieno tämmönen ulkohuussi. Ja täällä pääsee käymään pyörätuolissakin olevat. Ja ihan perus ulkohuussi. Aha, alkoi satamaan ulkona. Laitetaan huussi ovi kiinni. Joo, tosissaan. Sitten tonne on tehty tommonen suihkulähekki. Mä vähän zoomaan, niin näette tarkemmin. Se on aika hieno. Tommonen. Ja nyt voitais käydä tuolla pukuhuoneella. Siellä on se pankkari. Sitten tänne on lisätty hienot valot. Näkyy pimeässä. Hieno täällä tää uimaranta. Tuossa on tommoset portaat. Aika kätevät. Siinä voi vaikka ottaa aurinkoa. Ja tänne pääsee helposti pyörällä, autolla ja vaikka millä. Tää on tosi hieno tää uimaranta. Ja täältä löytyy kaikenlaista ja tässä on joskus, kun ei ollut uimarantaa, niin kalastanutkin. Tää on ihan hieno paikka. Ja kalaakin tulee. Tyttöjen osastolla ei voi käydä. Ja siinä on sitten tuo kuntorata. Ja tässä lähellähän on semmonen kuin lintutorni. Siinä voitte sitten vähän lukea. Ja sillathan tuolla menee nyt vähän remontissa, mutta käydään tuolla laiturin päässä. Ja haluan korottaa vielä, että tuolla tuonne suihkulähteelle uiminen on kielletty. Mutta muuten tää on mukava paikka uija. Vähän sumempaa vettä kuin esimerkiksi Härävirralla. Pitkä laituri. Tässä on hyvin matalaa, niin pääsee sitten hyppäämään syvemmälle. Näin. No, nähdään ensi videossa. Heippa!